Iltaa. Antero Hynynen, Suomen kokeneen tainyrkkelijä, Muay Thai. Tänään mä haluaisin jutella teille taas vähän sen perustekniikasta, otteluasennosta, liikkumisesta ja erityisesti rentoudesta. Miten se rentous löytyy, miten sitä voi todentaa ja mitkä asiat vaikuttaa siihen, varsinkin lyöntien näkökulmasta. Ja rentouteenhan liittyy tämmöinen asia, keskivartalon tuki, liike ja sitten myös se, että meillä on niin sanotusti asento on sillä tavalla rakentunut tasaisesti alhaalta ylöspäin. Kaikki liike, mikä meiltä tulee jaloista, niin se välittyy sitten koko vartaloon. Se on tavallaan, mitä me voidaan todeta sitä rentoutta ja sitten toisaalta se on, mitä me tarvitaan, me tehdään tekniikoita. Esimerkiksi lyöntitekniikat, ne pitäisi aina lähteä jaloista, se liike pitäisi tulla sieltä vartalon läpi. Ja lähdetään miettimään tätä asiaa nyt tosiaan sen jalkojen liikkeen kautta. Tässä ei ole sinänsä nyt väliä, onko otteluasennus vai ei, vaan enemmänkin se, että sä saa keskivartaloon hyvä ryhdin. Vatsa voi olla vähän sisässä, ei olla liian suorana, selkäsuorana eikä liian kyyryssä, vaan siinä ikään kuin perusryhti, rintakehä auki ja rentoasento. Tässä näin mä lähden nostaa mun painoa pohkeilla ylöspäin. Mulla on kädet rentona. Huomaan, että se liike välittyy jaloista tänne hartioihin. Nyt on eri asia, että mä liikutan mun hartioita. Siinä on lihasduuni, mikä tulee tänne yläkroppaan. Ja se itse asiassa tekee meidät jäykemmäksi vielä rentoutta. Siis puhutaan lyömisestä. Ja kun me saan sen liikkeen, tulen täältä jaloista, niin huomaatte, ero hartioissa tapahtuu paljon rennompana se liike. Ja tämä on se funktio, mitä meidän pitää sana hyödyntää lyöntitekniikoissa. Meidän pitää saada jaloista liike hartioihin ja sieltä hartiasta se sitten välittyy käteen. Okei. Okay. Semmoisia asioita, mitkä tähän nyt liittyy vielä. Okei, totta kai meidän pitää pystyä liikkeessä tekemään, jos mun pystyy tekemään paikalla, niin mun pitää pystyä myös liikkeessä hakemaan tätä samaa rentoutta sinne hartioihin, niin mä pystyn sieltä lähteä hakemaan. Jos mä lähden liikkeessä tekemään lyöntejä vähän niin kuin hartia jumissa, niin siihen tulee jäykkyyttä mukaan, versus jos mulla on hartiat rentona, pystyn tekemään ihan eri tavalla sen tekniikan. Ja tässä näin, nyt me ollaan todettu, okei, okay, voin hakea sen rentouden näin, miten mä pystyn pitämään tämän otteluasennossa. Okei, okay, sit mä teen otteluasennossa, kokeilen löytää sen saman leuka sisässä, saan mun hartiat liikkuu. Nyt tähän tulee tämä käsien asento. Jos mun kädet tulee tänne, niin sanotusti vähän eteen, niin tämä ei ole enää rento käsien kulma. Lihasduuni tapahtuu hartioissa, sitten liikkeessä tulee jäykkää. Jos mun kädet roikkuu täällä kyljissä, huomaa ero. Nyt se liike tulee taas rennosti hartioihin. Ja tässä on nyt vähän suojaus on kaukana päästä. Jos mä nostan kädet tänne, rentous hävii, mutta nyt ei ole pääsuojattu. Otteluasennossa mä voin pikkasen kallistua sinne vatsan varaan, napa sisään. Pieni kallistus, rintakehän pysyy auki, niin mä en ole ihan täydellä pituudella. Takaraivo edelleen ylös, leuka sisään. Ja nyt tässä, nyt mulla rupeekin ne kädet, kun liike löytyy käsiin, kyynärvarret on täällä kyljissä, on tärkeä. Nyt mulla pysyy se rentous. Ja kun mä lähden liikkumaan tässä, pum, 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 rentous pysyy. Tää on hirveän yleinen virhe, mitä näkee. Ihmisen asento on vähän tällainen. Nyt se rentous puuttuu sieltä hartioista. Tää on pieni juttu, mutta se tekee ison jutun siihen nopeuteen, rentouteen ja tekniikkaan. Lyödään, me halutaan lyödä nopeasti ja halutaan lyödä rennosti. Kuluu vähemmän energiaa, lyönnit on nopeita, liike on helpompi hallita.
Eli aina se lyöntin voima tulee sieltä jaloista. Tästä lähdetään liikkeelle. Hartiat saadaan liikkumaan jalkojen tahdissa. Silloin me tehdään se duuni aina meidän pohkeella. Siinä vähän ajateltavaa otteluasennon tekniikkaa ja rentouteen. Ja tämä sama rentousidea on sovellettavissa totta kai myös potkutekniikoihin. Liike lähtee aina sieltä jaloista. Ja sitten se välittyy sinne potkuun tai lyöntiin. Olkaa rentoja. Antero Hynynen. Moi Tribe.